Moikka, mä oon Sofia Kässäkirpusta ja meillä olisi tänään tiedossa tämmöinen videomuotoinen ohje. Toi Tunnaritarinoiden Heli on meille useamman ohjeen blogiin kirjoitellutkin ja tänään sitten vähän eri tavalla kerrotaan meidän tää uusin ohje. Jes, näin tehdään. Tänään tehdään nimittäin kurpitsoja. Syksyn sadonkorjuu hengessä tehdään ihania syksyn sävyjä. Niitä voi käyttää niin tehtyjä kurpitsoja, mihin ikinä kukakin niitä tykkää käyttää, mutta mä itse käytän niitä esimerkiksi näihin syyskransseihin. Tässä esimerkkikranssissa niin siellä on montaakin eri sävystä kangasta käytetty, on kuviollista ja yksiväristä. Ja näihin voi käyttää trikoota esimerkiksi, muita venyviä kankaita, niistä on hirveän helppo tehdä. Mutta toki voi ihan yhtä hyvin käyttää venymättömiä kankaita. Ja kuosit voi olla ihan mitä vaan, yksiväristä tai kuviollista ja mielikuvitus on vaan rajana. Ja aika pienistä paloistakin saa tehtyä. Ja esimerkiksi täälläkin huomasin just näitä, täällä on kässäkirpun kangasta käytetty ja olen jo aikaisemminkin tästä nähnyt sun tekemän tunikan. Näin on. Tuosta tunikan värkkäsin pääsiäisenä ja siitä jäi noita palasia, mitkä mun mielestä sopii aika hyvin tähän syksyn sävyihin. On hyvä tehdä kurpitsoja lopusta kankaasta. Ja ehkä itsellä ensimmäisen tulee myös jotkut semmoiset niin pöytäasetelmat, mihin nämä sopisi aika kivasti. Niin kävisi tosi hyvin joku vaasi tähän näin ja sitten siihen kurpitsoja ja käpyn. Syksyrekvisiittaa. Siitä saisi kivan pöytäkorista. Joo. Lähdetään katsomaan, miten kurpitset valmistuu. Näin. Sitten ruvetaan tekemään kurpitsoja. Kurpitsojen kankaaksi voi ihan hyvin valita, jos on vaatekaapissa jotain, mikä on muutenkin menossa pois kierrätykseen, niin tämmöistä vanhaa paitaa ihan hyvin voi käyttää. Siitä vaan hihaa poikki ja siinä on jo saumakin valmiina. Sitten kun niitä kankaita katselee, niin jos on kovin nyppääntynyt esimerkiksi siitä etupuolelta se kangas, niin aina se voi kääntää sitten ja katsoa nurjaa puolta ja todeta, että tämänhän voi kääntää näinkin päin. Sillä ei ole niin väliä, että kumpaa puolta käyttää päällä. Kurpitsojen tekemiseen, jos et löydä kangasta omasta kaapista, niin sitten toki voi aina käyttää ihan uuttakin kangasta. Kässäkirpultakin tilattuna, niin sieltä löytyy jos jonkinlaista kurpitsaan sopivaa kuosia. Sitten kun on kurpitsat saatu leikattua ja ommeltua, niin sitten tarvitaan pikkasen vahvempaa lankaa. Ei ole pakko olla mitään kovin paksua, mutta tämä nyt esimerkiksi sellaista hieman ompelulankaa paksumpaa. Sellaista, mikä kestää pikkasen vetämistä. Sitten tarvitaan täytevanua. Nämä mun täytevanut on vanhasta tyynystä. Mä en useinkaan enää osta täytevanua valmiina kaupasta, vaan mä hyödynnän esimerkiksi sellaiset tyynyt, mitkä ei enää oikein sovi käyttöön ja mikä on liian luttanoita nukkumiseen, niin sitten mä heitän tyynyn päällyskankaat roskikseen ja käytän ne vanut sieltä sisältä. Kierrätystä sekin. Voisiko kurpitsoja täyttää semmoisella kangassilpulla, mitä esimerkiksi aika usein tulee, kun ompelee enemmän? Ihan hyvin voisi käyttää myös sitä kangassilppua. Siinähän tulisi sitten hyödynnettyä sopivasti kaikki. Ja sama ehkä sitten, jos neuloo, niin niitä pääteltyjä lankapätkiä sinne saa upotettua myös. Se olisi ihan erinomainenkin täyte. Just sellaista pehmeätä ja hyvin muotoutuvaa, niin varmasti oikein hyvin sopii. Sitten kurpitsan tekemiseen tarvitaan puuvillalankaa. Olen käyttänyt ruskeata. Värillä on just sen verran väliä, että se mikä itseä miellyttää niin on parasta. Puuvillalanka on siitä hyvä, että se kestää pikkasen myös vetämistä siinä täyttämisvaiheessa ja siinä kun ommellaan kurpitsaan niitä lohkoja, niin sitä saa jonkun verrankin vetää lankaa, pitää kestää. Sitten tarvitaan se kurpitsan kanta.
täällä ihan kepeistä oksasaksilla leikattu ja kuumaliimalla sitten tuikataan se siihen kurpitsaan kiinni. Sitten siinä kurpitsassa on niitä sellaisia, mitähän ne nyt olisi nimeltään? Sellaisia kiehkuroita. Jotakin kiehkuroita ne on. Niin sellaisia kiehkuroita sä saat tehtyä niin, että otat paperinarua ja kiedot sitä jonkun ympärille. On se sitten tämmöinen keppi tai kynä tai mikäli etikku sitten, minkä ympärille sitä pyörittää näin ja sitten kiinnität täältä näin kiinni molemmista päistä. Ja kuiva paperinaru kastellaan keppi veden alle ja niin, että se on kunnolla märkä. Ja sitten vähän voi kuivata vaikka talouspaperilla ja laittaa se kuivamaan. Ja sitten kun paperinaru on kokonaan kuivanut, niin se pysyy tällainen kivasti kippuralla. Sitä irrottaa siitä kepin päästä. Tulee nämä kiehkurat siihen kurpitsaan. Ompelukone ei ole pakollinen. Ihan yhtä hyvin voi ommella käsin sen yhden sauman, mikä siihen pitää sitten ommella. Ja sakset, neulat, siinä ne perustarvikkeet oikeastaan on. Sitten tosiaan siihen riittää aika pikkuruisetkin tilkut, että tämmönen noin 10 x 10 senttiä, niin tällä saa jo ihan sellaisen kivan pikkukurpitsan tehtyä. Ja tokihan sitten mitä isompi tilkku, niin sitä isompi kurpitsa. Tämmönen neliömuoto on aika hyvä. Ihan ensin tässä ommellaan tää yksi reuna kiinni. Niin että sulla on tämmönen vähän niinku tämmönen yhtenäinen pala. Sitten otetaan sitä ompelulankaa, hieman vahvempaa lankaa ja ommellaan kumpaakin reunaa kiristyslanka. Sen reunan ympäri. Reunan ympäri, joo. Tällainen tasaisesti täältä reunan ympäri. Sitten tästä näin ensimmäinen reuna kiristetään. No, nyt mä otin tuon neulankin pois, vaikka se olisi voinut olla kiinni. Tää kestää nyt tämmöistä vähän tukevampaa solmua. Kolmas vielä. Sitten kun on saatu solmittua kiinni tuo toinen reuna, niin mä pujotan nämä molemmat langat täältä läpi. Tänne sisäpuolelle. Silloin saa helpommin käännettyä ton kurpitsan niin, että sinne sekä ylä- että alapuolelle tulee semmonen nätti kuoppa. No, oppas nyt sieltä. Yes. Nyt saadaan tää kurpitsan toinen napa täältä, niin saadaan vähän niin kuin pullautettua tänne sisäpuolelle. Näin. Ja langat tulee täältä kaikki. Sitten voi laittaa täytteet seuraavaksi. Mulla on nyt tätä vanua, mutta ihan yhtä hyvin tosiaan voi laittaa sitten mitä vaan, lankasilppua, kangassilppua, pehmosta tänne, mikä muotoutuu hyvin. Niin se on. Tää kangas näköjään venyy ihan reilusti, niin tänne saakin laittaa aika paljon, jotta siitä tulee semmonen kunnon pullukkakurpitsa. Ja vähän vielä. Noin, katsotaan näyttääkö se nyt jo hyvältä. Noi oli ne alalangat ja sitten täällä on nämä yläpuolen kiristyslangat.
No, tänne voisi vähän vielä laittaa. Saa siihen sellaisen, kurpitsathan on usein sellaisia muhkean muotoisia. Laitetaan sinne vielä vähän lisää. Tässä kohtaa nämä täytteet meinaa kyllä jo pursuta ulos täältä. No nyt pysykääpä siellä. Noin. Sitten kiristetään kiinni toi yläreuna. Tää on vähän tämmöistä yksikätisen hommaa. Saa pysymään noin täytteet samaan aikaan tuolla. Ai, nyt pitää ottaa melkein jo kohta. Ne monet langat solmu. Noin. Juuri ja juuri pysyvät siellä. Noin. Sitten toki niin kuin voi yrittää saada ton ihan oikeastikin kiinni ton, mutta se ei nyt ole ihan semmonen pakollinen kuitenkaan. Sen pystyy sit muokkaamaan vielä. Sitten täällä oli nämä langat, mitkä tuli täältä alhaalta. Kun mä vedän niistä, niin tähän saadaan vähän niin kuin enemmän muotoa vielä tuohon kurpitsaan. Ne voi sitten vaikka pyöräyttää solmuun näiden ylälankojen kanssa. Noin. Ja noin. Nyt meillä on tässä tää kurpitsan muoto. Tähän pitää sitten ruveta seuraavaksi laittamaan niitä sitä puuvillalankaa, että saadaan ne kurpitsan lohkot aikaiseksi. Sitten päästään ompelemaan kurpitsan lohkoja. Aika pitkän langan otin. Tässä nyt ehkä on pikkusen liioittelua, mutta mieluummin sitten kerralla pitkä lanka, ettei tarvitse moneen kertaan vaihtaa. Kannattaa aloittaa täältä, tai ensin voi oikeastaan miettiä, että kumman haluaa, että on niin kuin se kurpitsan pohja. No mä nyt otan tämän puolen, tää saa olla pohja. Kunnon solmu langan päähän ja sitten vaan täältä näin läpi. Noin. Se jäi sinne. Sitten ihan ensimmäinen lanka, niin mulla on ollut tapana laittaa se tähän kohtaan, missä on tää sauma, niin sitten se saumakin jää piiloon. Noin, myötäilemään sitä saumaa. Sitten taas tuolta keskeltä läpi. Toi aina välillä vähän jumittaa toi keskiosa. Voimaa pitää käyttää. Noin, sitten vedän sen ensimmäisen siihen ja vastapuolelle samanlainen. No, ja taas läpi. Sitten mä lasken tästä suunnilleen niin, että tähän tulee järkevästi 2 lohkoa. Noin. Taas keskeltä läpi. Samalla tavalla kaikki lohkot loppuun asti. Mennään tänne vastapuolelle. Sitten vielä viimeiset. Noin. Oli mulla vähän liioittelua tässä langassa, mutta ei se mitään. Se joskus loppunut keskenkin. Se on vähän ärsyttävää. Seuraavan kurpitsaan. Joo. Noin. No nyt meillä on kaikki kurpitsan lohkot kasassa. Täällä puolella tää saa olla se alapuoli. Sille ei ole niin merkitystä, miltä se näyttää, kun se jää sitten kuitenkin tällainen. Nyt sitten kurpitsaa käyttääkään.
Mutta tämän puolen niin mä yritän laittaa sillä tavalla, että toi keskellä oleva reikä nyt menisi jollain tavalla vähän piiloon ja lanka pysyy sitten kasassa. Vähän pujottelen sitä tuolta. Noin, kuron pikkasen vielä muotoa siihen kurpitsaan lisää. Ja sitten pistetään se kerralla vielä tuolta läpi tonne nurjalle. Noin. Viimeinen solmu nurjalle puolelle. No, jumittele. Noin. Siinä on meillä nyt kurpitsa valmiina. Sitten lopuksi liimataan vielä loput osat tähän. Siihen tarvitsee kuumaliimapyssyä. Tai jos olet kovin kärsivällinen, niin eri kehverikin käy. Tänne keskelle mun kuumaliimapyssy on näköjään vähän hitaalla. Sinne tuikataan vähän liimaa ja sitten tää kanta siihen. No. Ja sitten pikkasen tohon reunaan. Sit vielä liimaa. Noin. Ja mikä tän nimi nyt ikinä voisi ollakaan, niin voi kiepauttaa tohon kiinni. Noin. Varokaa sormia. Joo, se on erittäin hyvä ja oleellinen varoitus. Mulla on niin monta kertaa osunut sormet tohon kuumaan, että se ei kyllä ole yhtään kiva. Mutta näillä eväillä tekee, niin sit saa tällaisia kivoja kurpitsoja, jota tosiaan voisit oman mielen mukaan ripotella ympäri kotia. No niin, Heli sai aikaiseksi aivan ihana kurpitsa. Kiitos Heli taas ohjeesta. Olisi hyvä vaan. Näitä on hauska tehdä näitä ohjeita. Tulee kokeiltua itsekin väliin sellaisia juttuja, mitä ei välttämättä ehkä tekisi ihan joka päivä. Ja hei, jos päädyt tekemään kurpitsaa, niin jaathan sitten tuolla somessa ja täkäilet meitä sinne mukaan, niin me päästään näkemään kans teidän ihanat kurpitsat. Olisi tosi kiva nähdä muiden tekemiä kurpitsoja. Sitten vaan mielikuvitusta kehii, että mihin kaikkeen niitä voi käyttää. Nämä varmaan kestäisi ihan hyvin ulkonakin, ei tuskin menee miksikään. Sitten ihan suorassa sateessa uistella. Mutta kiitos ja nähdään taas. Heippa hei!